Tämän videon aiheena on tarkastella siniä ja kosiinia yksikköympyrässä. Eli yksikköympyrä on semmonen ympyrä, jonka säde on 1. Ja vielä tarkemmin orikokeskinen, eli yleensä tuo ympyrän keskipiste on tuolla orikossa. Noin. Ja tosiaan säde 1, eli tuosta jos katsotaan noita koordinaattiakselin leikkauspisteitä, niin ne on sillä ykkösen päässä tai -1 on tuolla sitten toi leikkauspiste tuolla x-koordinaatissa tai x-akselilla. No niin, eli tähän yksikköympyrälle on piirretty tämmönen kulma alfa tuolla noin. Ja se osoittaa tonne ympyrän kehälle sitten. Eli aina matemaattisessa mielessä niin positiivinen kiertosuunta on aina vastapäivään. Ja tässä nyt on tämmönen sopimus tehty, että se kulman kiertäminen lähtee tästä positiiviselta x-akselilta. Ja siitä sitten eteenpäin. Ja positiivinen kiertosuunta, niin sitä lähdetään sitten niinku tonne tosiaan vastapäivään. Eli tossa nyt on asettu kulmaksi 65 astetta. No niin, eli 65 asteella saadaan kehäpisteeksi tuonne yksikköympyrälle tuo punainen pallokka tuolla. Ihan sama mikä täällä voisi olla kulma, niin se vaihtuu aina sitten. Eli kulma kun kasvaa, niin se lähtee kiertämään toi kehäpiste ja ihan samalla tavalla sitten tuolla negatiivisellakin kulmilla. Eli tosiaan tässä nähdään se kiertosuunta. Eli nythän kun tästä nollakulmasta periaatteessa lähdettiin niin kuin myötäpäivään, niin täällä on sitten negatiiviset kulmat. Eli näilläkin on täällä omat kehäpisteet. No niin, katsotaanpa sitten, että mitä sitten kosiini ja sini tarkoittaa sitten tässä yksikköympyrässä. Eli mulla täällä onkin jo laitettu kosiini alfa on x. Eli tämä tarkoittaa nyt ihan vaan sitä, että kosiini siitä tietystä kulmasta on sitten tämä kehäpisteen x-koordinaatti. Eli vielä kerran kosiini tästä annetusta kulmasta on sitten sen yksikköympyrässä olevan kehäpisteen x-koordinaatti. Eli nyt jos kysyttäisiin vaikka, että mikä on kosiini 45 astetta. No, nyt täällä on annettu tämä piirretty tämä 45 asteen kulma. Täällä on kehäpiste. Niin ei ole mitään muuta tehtävää kuin lukea sitten vaan toi x-koordinaatti. No, tuollahan se on sitten se x-koordinaatti x-akselilta. Eli tossa se olisi suurin piirtein 0,7 tai 0,72. Jotakin semmoista luokkaa se voisi olla. No niin, sitten vastaavasti sini. Eli sini jostakin kulmasta tai yksikköympyrässä olevasta kulmasta on sitten y-koordinaatti. Kehäpisteen y-koordinaatti. No nyt kun mulla on tää 45 astetta, täällä on kehäpiste, nyt pitää vaan muistaa, että mistä luetaan y-koordinaatti tuolta, sekin on ihan sama. On tässä joku toinen kulma, vaikka 65 astetta. Katsotaan vaikka sinit ja kosiinit molemmille. Eli sini 65 asteesta on y-koordinaatti. Pitää muistaa tosiaan kumpaan suuntaan lähdetään katsomaan. Eli sini 65 olisi sitten joku 0,9 suurin piirtein. Tästä ei saa hirmu tarkasti katsottua. Katsotaan joku muu vielä sinille. Eli tuolta vaikka toi. Sini 223 astetta. Se tulisi, tuolla on piirretty kulma. Ja kun lähdetään tonne kehäpisteelle sini, eli y-koordinaatti, se luetaan tuota y-akselilta. Ja se olisi miinus 0,67 ehkä sanoisin. Lähes miinus 0,7. Otetaanpa sitten vähän semmonen haastavampi tehtävä, eli on semmonen kysymys, että millä kulmilla kosiini saa arvon -1.
Eli äskeisissä tehtävissä oli annettu kulma ja lähdettiin selvittämään arvoa. Mutta nyt lähdetäänkin selvittämään sitä kulmaa. Eli meillä on annettu se arvo ja se trigonometrinen funktio, eli kosiini miinus 1. Eli millä kulmalla kosiini jostakin kulmasta on miinus 1. Eli tuosta nyt voitaisiin lähteä kokeilemaan tuosta nollasta eteenpäin. Yleensä kannattaa lähteä selvittämään tämmöisissä tehtävissä vähän niin kuin nollakulmasta ja käy se koko kierros ympäri ja sitten vähän miettiä, että mitä ollaan saatu aikaiseksi. Eli nyt tuosta nollakulmasta lähdetään kasvattamaan tuota kulmaa. Eli nythän tuossa olisi kosiiniarvo, mikä se nyt onkaan, kehäpisteen x-koordinaatti, eli x-koordinaatti luetaan tuolta, eli se on 1, ja lähdetään nyt kasvattamaan sitä noin. Tätä kun lähdetään kasvattamaan kulmaa, niin nähdään, että tuo kosiini pienenee koko ajan, eli nyt on 0,4. Kosiiniarvo vaan pienenee, ja tuosta kun mennään sopivasti tonne kulmaan 180, noin, niin tuosta lukemalla voidaan katsoa, että sehän on, tuolla on miinus 1. Eli laitetaan tonne ylös. Eli kun alfa on 180 astetta, silloin toi kosiini saa arvon miinus 1. No tehdäänpäs vielä sitten se, niin kuin sanoin, että käydään toi koko kierros ympäri. Eli nythän se, kun käytti sillä miinus 1, tai kosiini sai arvon miinus 1, niin siitähän toi lähti sitten se kasvamaan toi kosiiniarvo, ja sitten tullaan tonne noin 360. Ja sitten lähtisi uusi kierros, sillä mulla onkin kulmana jo 405, eli ollaan jo kierretty yksi kierros, ja lähdetään uutta tekemään, eli tuolta noin ihan samalla tavalla, niin täällä näin sitten 540 olisi sitten toi yksi arvo taas. Eli kosiini 540, niin olisi sitten kanssani tuolle kosiinille miinus 1. Joo, eli nythän näitä olisi aika paljon. Eli tännehän nyt sitten tulee tämän täysympyrän, eli 360 monikertoja tänne näin. Eli tänään voisi tulla sitten esimerkiksi miinus 180, jos tuosta miinus 180 180 lisätään 360, niin tulee 180 ja sitten taas niin edespäin. Eli siis tähän yleensä voidaan kirjoittaa sillä tavalla, että alfa on se löydetty kulma, se ensimmäinen kulma siinä täysympyrästä, ja sitten siihen lisätään tai plus miinus, tai pelkästään mä nyt laitan tähän plus miinus, eli tarkoittaa sitä, että plussataan tai vähennetään. Eli tähän tulee sitten n, eli joku monikerta, ja sitten tuohon 360. Noin. Nyt ollaan oikeastaan ilmoitettu kaikki. Eli tuossa toi n on sitten joku kokonaisluku. Eli noilla kulmilla. Eli niitä on tosiaan aika paljon noita kulmia. Sitten otetaan tämmöinen tehtävä, tai kysymys, että milloinka sini saa positiivisia arvoja. Eli ihan oikeastaan samoilla linjoilla liikutaan. Eli pitää vaan tutkia kehäpisteen koordinaatteja. Ja sini, jos on kyseessä, niin y-koordinaatti. Ja tehdään samalla tavalla kuin äsken. Eli lähdetään sitä nollasta, nollakulmasta liikkeelle. Ja tossahan nyt sini saa arvon 0. Pikkasen jos nostetaan tuota kulmaa vaikka tuohon 5 asteeseen, niin siinähän toi sinin arvo on jotain 0,1 tai siihen suuntaan. Eli positiivinen on kuitenkin. Ja siitä kun vähän nostetaan kulmaa, niin sinin arvokin nousee. Ja tuolla, eli täällä tästä 0–90 asteeseen sini on
ihan varmasti positiivinen. Eli täällä lähempää tulla 90, niin siellä se on melkein 1. Tehdäänpäs tämä vielä tähän ylös, eli laitetaan tonne sini. Eli tehdään tästä niinku oikeastaan tämmönen vähän niinku muistitaulukko. Eli jos ollaan tästä 0–90, niin tämä on oikeastaan ensimmäinen neljännes. Ja ensimmäisessä neljänneksessä sitten tämä sini saa positiivisia arvoja. Mä laitan tonne plussan, eli ihan mikä tahansa kulma, kunhan on täällä näin, niin saa positiivisen arvon tuo sini. No ihan samalla tavalla taas jatketaan tänne näin. Niin tuolla olisi kulmana 135, on vielä positiivinen tuo sini. Ja tuolla 0,2 ja tuolla sini olisi taas 0. Eli koko tuolla toisessa neljänneksessä sini on positiivinen. No niin, taas jatkamaan sitten. Eli tuolta 180, kun lähdetään pikkasen nostamaan sitä kulmaa, eli jos otetaan vaikka tuossa 185, ja kehäpiste Y-koordinaatti, kun sini on kyseessä, niin se on noin, olisiko se nyt 0,08, 0,1, erityisesti miinus 0,1 suurin piirtein, eli siellä se näyttäisi olevan negatiivista, ja sitten mitä enemmän vaan kulma kasvaa, niin sitten vaan toi arvo pienenee. Ja katsotaan vielä tältä toisella puolella. Eli täälläkin siniarvo on -1, ja siitä se lähtee laskemaan toi negatiivisuus. Ja tuollakin vielä se on -0,2, ja sitten kun se tuohon pasahtaa, niin sitten on siniarvo 0. Ja sitten jos taas lähdetään kasvattamaan, nyt olisi 365, niin se on taas positiivista. Eli laitetaan tuonne miinus ja miinus, eli näissä neljänneksissä, eli näitä kutsutaan tosiaan neljänneksiksi, eli tuolla on positiivinen, positiivinen, negatiivinen, negatiivinen. Siinä olisi meidän kysymys. No ihan samalla tavalla voitaisiin käydä sitten kosiinille toi läpi, toi ajattelutapa. Oho, sinnepäs tuli terävä nuoli tonne X-akselille. Eli ihan samalla tavalla kosiinille. Tuonne tulisi plussaa, tonne tulisi plussaa. Voitaisiin päätellä ihan vaikka tämän kuvan avullakin. Eli silloin kun tämä x-koordinaatti on positiivinen, eli tuosta tonne noin on plussaa. Ja sitten jos mennään tälle x-koordinaatti, x-akselin tälle negatiiviselle puolelle, niin kosiini on negatiivista. Oli sitten kulma mikä tahansa. Hyvä.